Iltaa, iltaa. Nyt mä testaan tästä. Tämä video ei tule Honor 50, vaan Huawei Honor 20 Pro-mallissa tulee tämä video. Ja hyvää yötä kaikille. Ja mä tässä just kattelin tätä VHS-kasettinauhoitusta täällä. Play, play. Se nauhoittaa vieläkin. Niin äänenlaatu on hyvä. 2 tuntia, 53 minuuttia ja 46 sekuntia. 2 tuntia, 53 minuuttia. Oon sitä jo ensimmäistä kasettia tuossa nauhoitellut talteen kunnon Smackdown. Ne, jotka tätä painihommaa, jotka on kiinnostunut siitä, meikäläinen on kiinnostunut painihommista aika lailla. Siinä on kaikenlaisia näitä tyyppejä. Ne, jotka tietää tuon elokuvan Skorpion kuningas, niin siinä näyttelee yksi painija. Mä en muista nyt, kuka se nyt on se oikealta nimeltä, mutta se on se joka siinä näyttelee, niin on The Rock. The Rock näyttelee siinä. Niin. Ja sitten on mun suosikki oli Brock Lesnar, ja sitten on Booker T on yksi kans. Näin. Että sellaista. Nyt vähän nauhoitellaan tässä sitten. 240 minuuttinen 4 tunnin kasetti, josta on vedetty normaali nopeudella, niin tässä saattaa olla 4 tuntia tätä Smackdownia. 4 tuntia, ajatelkaa, 4 tuntia. Täyttä tavaraa 4 tuntia. Ja mä oon jo puolet vetänyt siitä, että 3 tuntia, siinä olisi tunti tulossa vielä, kun on painia. Nyt siellä on toi Kurt Angle ja Booker T on nyt taistelemassa siellä. Booker T ja Kurt Angle. Kurt Angle oli semmoinen kultamitalisti. Se oli kultamitalisti. Näin. Ne siellä nyt painii ja pistää rähinäksi oikein kunnolla. Näin. Että semmonen. Sitten mä oon yrittänyt katsella itsellekin noita painipelejä, itsellekin yrittänyt katsoa painipelejä, mutta kun mullakaan ei painipelejä hirveästi oo. Onkohan mulla PS3:lle painipeliä, mutta mä en oo ihan varma, että onko mulla neloselle, ei oo eikä vitosellekaan. Mä käyn tästä katsomassa, mitä täällä on. Ei täällä oo nyt sellaista, mitä mä halusin katsoa, ei oo. Ei oo tossa. Mut sitten mun pitää katsoa täältä yhdestä paikasta, mun pitää katsoa. Onks mulla täällä? Noni. Ei, tää on PS2:lle. Mulla on PS2:lle tämmönen. In the Smackdown. Painipeli. Ja siinä on Brock Lesnar in the taustalla siinä. Tämmönen löytyy PS2:lle. Painipeli löytyy PS2:lle. Ai hitto, tää on hyvä. Mut kun ei oo PS3:lle nytte. Se vähän harmittaa, kun ei ole PS3:lle tota painipeliä. Tai PS3:llekaan, tai neloselle-kaan, tai vitosellekaan. Niin kuin vitoselle. Itse kun mä en yöllä kädellä saa tätä hommaa nyt kasaan. No, mä lyön ton sitten kiinni myöhemmin ton. Meidän on kiinni ton vetoketjun tosta, kun mä en nyt yhdellä kärillä tota vetoketjua kiinni saa tosta kassista, niin ei pääse pölyttyy sitten, niin semmoista. Löytyy sitten tämmönen painipeli, löytyy kyllä, mutta se oli 2:lle. Hitsi, kun ei ole varaa ostaa, niin pitäis katsoa, koska mä saisin tuolle 4:lle tai 5:lle painipelin ja pääsisin vaikka pistämään striimiä siitä, että mä pelaan painipeliä. Mut joo,
painit jatkuu täällä sitten vielä, että katsotaan, onko tämä 4 tunnin kasetti vedetty täyteen vai miten tämä on tämä kasetti, mutta kyllä tässä on nauhoitettukin ja hitsin hyvällä kuvanlaadulla, kun katsoo, niin ihan huikea kuvanlaatu. Toi kuvanlaatu on ihan huikea. Se olisi niinku, ei voi sanoa, että kyllä kuvanlaatu on hyvä, se on hyvä. Se on ihan hitsin huikea kuvanlaatu. Mut joo, ei tässä sen kummempaa, niin tällässä tähän näin. Nauhoitukset tai kopioinnit menossa oikein hurjasti. Mä ajattelin, että mä pitkään aikaan koitan, mutta kun tämä tietokone ei ollut yhteistyöhaluinen kopiointia varten, eikä ollut yhteistyöhaluinen minun kopiointiin, niin en voi tällä meikäläisen edittikoneella kopioida, niin joutuu ottaan varasysteemi käyttöön. Mutta onneksi se toimii. Onneksi toi meikäläisen varatietokone, toi vanha sotaratsu toimii, vanha tietokone toimii, kannattava. Onko toi nyt meikäläisen toinen vai kolmas kannattava tietokone toimii? Näin. Ja siellä on 2 kiintolevyä. Siellä on 120 giganen kiintolevy on löytyy sieltä. Ja sitten siellä on tällainenkin SSD-levy, tämmönen. 256 giganen SSD-levy on siellä kans. Tämmönen. Data 2.500, 6-bittinen SU800. 256 gigasella muistilla varustettu SSD-levy. Tämmönen siellä on. Mut sinne voisi ostaa vähän isommankin levyn tohon koneeseen, kun se näyttää toimivan toi tietokone, niin sinne voisi heittää isommankin levyn ostaa. Mutta kun ei ole varaa ostaa kuin tommonen, mulla oli varaa ostaa. Oli varaa ostaa vaan tommonen pieni. Mulla on kaksi levykettä siellä nyt on, kun sinne mahtuu 2 levykettä. 2. Mä saan sinne kiintolevykkeet. Mä en edes tiennyt, että sinne saa 2. Näin. Mutta joo, 3 tuntia on nyt nauhoitettu tasan. 3 tuntia. Olen kasettia nauhoitellut, että siitä lähdetään. Näin. Ja hyvin näyttäisi kopiointi menevän tuossa, kun mä oon painanut rekin päälle, niin näyttäisi hyvin kopiointi menevän. Sitten täytyy tarkistella, että mitä se sitten näyttää toi kopiointi. Mut joo, täällä kopioinnit jatkuu ja oikein hyvää viikonloppua kaikille, perjantaita kaikille ja näihin kuviin ja tunnelemiin.